Oikein hauskaa iltaa, ihanat ihmiset, ja tervetuloa tämän viikkoisen jakson pariin. Tämän viikkoisen jaksossa mä pääsen tekemään biisin mun teatteri- ja muusikkoystävän Sanna Roinisen kanssa. Sanna on laulaja, näyttelijä. Mä oon hänen kanssa yhden teatterijutun tehnyt täällä Seinäjoella. Eli maisemaa vähän kuvaten ollaan tällä hetkellä siis Seinäjoen Törnävällä. Törnävä mainittu. Ja aika mitä nyt kuvataan, niin eletään elokuun alkua 2016. Näiden kuvauksien aikaa. Ollaan täällä Sanna laulaa sellaisessa bändissä nimeltä Safiiri. Ollaan tässä Safiirin treenikämpän edustalla täällä pihalla kuvaamassa sitä alkupätkää. Ja biisi mitä lähdetään nyt tekemään, Sanna on nyt ollut se, joka on tehnyt aika paljon taustaduunia tähän aluksi. Niin biisi on tällä hetkellä työnimellä Kiina. Ja aika mielenkiintoinen sanotus kyllä tulossa. Mä tykkään tosi paljon nyt tästä, että hyvin paljon seikkailua nyt luvassa. Tää rupeaa nyt satamaan, joten me lähdetään nyt sisälle tekemään tämän viikkoisen jaksoa. Sanna saa kohta esitellä itsensä. Ole hyvä, esittele sitten. Joo, morjesta. Mä oon Roinisen Sanna ja me ollaan Teemun kanssa tunnettu pari vuotta tuolta harrastajateatteripiireistä. Ja nyt me ollaan tultu tänne mun bändin Safiirin treenikämpälle tekemään biisiä. Kato, tästä on hyvin jännä. Mä sanoin äsken kameraan tuossa pihalla siis sitä, että sä laitoit niin hyvää matskoa jo, niin nyt on se, että nyt lähdetään katsomaan. Onko työnimi Kiina tällä hetkellä? On. Joo. Kiina on tällä hetkellä työnimi ja tästä on hyvin jännä kyllä, että... Mä olin niin malttamaton, että mulla oli pakko pistää sormet jo peliin. Joo, no kun siis mä sain Sannalta viime yönä siis... Puoli 4 maissa. Puoli 4 joka sanoi valmiiksi. Tänään se laittoi mulle aamupäivällä sitten sähköpostia tulemaan. Ja se, että jaha, se oli ihana kun se sanoi sen nauhalla vielä. Puoli 4 lopettanut äänittämisen. Ja se, että no ei sinne mitään. Ei tarvi ihan tyhjältä pöydältä lähteä. Nimenomaan, me lähdetään tästä nyt työstämään sitten biisiä. Moikka! Moi moi! Joo, tää Kiina-biisi, siis työn nimellä Kiina, niin tää kertoo siitä, että miten ihmisen sydän on tavallaan niin läpipaatunut ja pilalla, että se ei tee sillä enää mitään ja se haluaa päästä siitä kurjasta kapistuksesta eroon ja antaa se elinsiirtona pois, mutta se on niin pilalla, että sitä Suomessa huolita, niin se lahjoittaa se sitten Kiinaa pimeille markkinoille tai myy sinne. Siellä se menee kaupaksi hyvin. Se kertoo ehkä tavallaan semmoista jonkinnäköistä uudesta alusta. Ja siinä mielessä toi sun idea, että ottaisi toi Jouko Turkan kuoleman siihen mukaan, niin tavallaan sekin voisi olla sellainen väliportti uuden ja vanhan ajan välillä tavallaan, niin kuin, että Jouko Turkkakin on kuollut, että mitä meille nyt enää jää, että tavallaan, että on aika aloittaa uusi aikakausi. Niin. Kamera siis sen sanon, kun nyt edetään elokuun alkuun, Jouko Turkka, siis suuri suomalainen teatterivaikuttaja, kuoli tuossa heinäkuun 22. päivä. Nyt hyvin hiljattain ja itse kuulin tässä asiasta vasta eilen, joten tämä sanotus on hyvin tuore sen suhteen. Täällä Sannan kanssa jatketaan biisin tekoon ja lähti tosiaan nyt roudaamaan keikkaa varten ja Sanna näytti mulle biisivihkonsa, missä tämä teksti tällä hetkellä on ja mä siirrän sitten omaan pädiini tästä tämän tekemisen yhteydessä. Kun Sanna tulee, niin lähdetään vähän tutkimaan biisiä, että mitä muita tematiikkoja tästä oikein nyt löytyykään sitten. Ja tuossa on hieno pohdinta, mitä Sanna äsken sanoi kameralle justiin, niin mä uskon, että tästä aika hieno biisi tulee. Sanotaan niin oikein oma ajatus tällä hetkellä on se, että tietyllä on hyvin kriittinen biisi. Mietit, että mitä kohtaa? Kyllä. Sä oot muuten, hei, Safiirista äsken pölötin. Tässä on hieno juliste. Saat kertoa, kauanko te olette keikkailu? Mä laitan vähän kameralle. Me ollaan keikkailtu reilu vuosi. 2015 toukokuussa oli eka keikka. Noniin, jes. Safiiria seuraamaan Facebookista ja mistä muualta? Instassa. Instagramista löytyy Safiri Official ja Safiri Official löytyy myös YouTubesta, että sieltä pääsee kuuntelemaan demoja. Siitä vähän mainospätkää. Joo. Tää on ensipuraisu tästä biisistä. Ensipuraisu, ole hyvä. Saat mulle kirjoittaa soi nyt sit tohon. No niistä ei oo ihan vielä mä ajattelin, että tää alku, tai niinku tää verse menisi silleen, että siinä on niinku... Sitten
mä en osaa vielä laulaa sitä. Läppä soittaa, mä lähden tutkimaan. Kiireessä sen unohdin vuosiksi, kun sitä tarvitsin, tuomitsin sen pahaksi. Joo. Mä nyt soitin eri soinnulla kuin mitä mä soitin siinä alkunahossa, kun mä soitin sen niinku A-molli ja sitten C. Mut sit se ei mun mielestä mätsännyt yhtään siihen kertsiin, vaikka siinä on samat soinnut. Hämmentävä jotenkin. Kun mä en löytänyt, kun se pitäisi mun mielestä niinku tälleen se kiertää. Joo. Tää niinku 2 kertaa. Jälkeen pitäisi tulla. F, koke. Joo. Se musta toisaalta on hauskakin se, että jos säkeistys olisi tuo, mitä äsken soitin, niin se ei olisikaan se A-molli kiertää, sitten kertsis olisi se. Niin. Käsiä hirveästi. Joo. Huomaan, että niinku... Sulle pitää ottaa joku marakassi käteen. Niin pitää. Mulla on siinä kitara lopullisessa, mä vedän sitten sen messiin kanssa. Lähdetään kokeilemaan vielä. Yes. Tää on hyvä riffi. Kiireessä sen unohdin sen vuosiksi, kun sitä tarvitsin, tuomitsin sen pahaksi. No se ehkä tuohon jonkun pätkän lisää vielä. Niin tekstiä. Joo. Ykköset. Tuo on ehkä toinen 4 pätkä. Niin tää. Tyylisesti. Kiireessä sen unohdin sen vuosiksi, kun sitä tarvitsin, tuomitsin sen. On hyvä. Sitten tulisi se... Ei sitä huoli kukaan. Ei sitä huoli kukaan. Ei sitä huoli kukaan. Jatkoisiko olisiko niinku samalla tyylillä pimeillä markkinoilla ei kukaan valvo laatua. Olisiko siinä niinku samat soinut sitten kuin tossa kertsissä vai olisiko siinä sitten tää D? Kokeillaan. Kumpi? Hankalaa! Oh, tää on triki. Maailma on pilalla, tätä kipua ei kestä Dödi, meillä on täällä biisin nikkarointi jatko ja nyt saatiin C-osaa tässä. Kuvataan tämmönen heti videolle, ettei unohdu. Joo. Noniin. Kuvataan ensin se kertsin jatkopala ja sen jälkeen tulee se C-osa. Joo. Pimeillä markkinoilla kukaan ei valvo laatua. Siellä läpimätä sydänkin voi mennä helposti kaupaksi. Otan maasta kiven ja paan sen rintaani. Se lämpiää parempi kuin kurja sydämeen. Jouko Turkkakin on kuollut, hän on historiaa. Joillekin tunteet ovat utopiaa. Tätä aaduuden kautta sitten. Mä myyn mun sydämeni. Siitä tulee hyvä. Tällä hetkellä meillä siis täältä padilta, täällä on siis pad täällä välissä, niin täältä padilta löytyy tällä hetkellä siis koko teksti soinnut ja oikeastaan lailla. Se on hiomista vaan nyt tästä nyt, tämän tutkimista. Mutta niin kuin äsken pohdittiin tuossa C-osassa, on toi hauska jotenkin, että kun se lähdetään vetämään niin näppäilyn kautta, niin siinä kuuluu sellainen tietty toivo. Siinä. Se on tosi hauska sit siinä, se on niin kaipuu se johonkin ja sit se on hyvä nyt Jouko Turkka, rest in peace, niin katso taivaalle just, niin rest in peace sen suhteen, niin käytä vähän sellaista hänen hienoa kyseenalaistamista nyt tässä biisin lopun kyseenalaistamisessa. Olipas vaikea lause jotenkin. Kyseenalaistamisessa lopun kyseenalaistamisessa.
täällä jatketaan. Ja sinne päin. Sinne päin. Me jatketaan Sannan kanssa ensi viikolla. Livenä ensi viikolla. Näin. Tähän palataan. Kyllä. Yes. Nähdään. Morjes. Moi moi. We're just so happy and delightful to be back here. Yes, my darling. Yes, my darling. Cheers. Cheers for this. Tea. It's very hot tea. I don't think I can drink it yet. I think so too, but at least we have these tin mugs. At least we have those. Let's take a camera a bit closer. It's so far away. Oh, hello there! Oh, hello there, dear people who are watching this episode here. We are back here in Seinäjoki with Sanna doing the song called China. Hello. Now, Welcome hello. to China. Cheerio. Shall we have a cup of tea? Yes, we shall. Yes, we shall have a cup of tea for this. Of Chin course. Chin chin. Täällä juodaan viisasten teetä ja pohditaan biisejä vielä. Lähdetään tänään tekemään treeniä ja sitten ihan myös lopullinen versio. Meillä on tässä, kello nyt on vähän yli 10 aamulla. Meillä on tällainen aamutyö tässä nyt. Mä luulen, että sille biisille tapahtuu tänään jotain. Tähän tunnelmaan. Mulla oli eilen joku idea, että miten se jatkuu. Niin kuin siitä, kun mennään kakkosen. Niin, mutta mä ajattelin, että siinä olisi jo niinku sitten vähän... ettei palattaisi enää siihen tosi sellaiseen staattiseen siihen. Niin, ettei mene sitä takaisin siihen. Niin, että tavallaan, että kun se olisi helposti kaupaksi. Sitten se voisi niinku alkaa tästä mennä jotenkin. Mikä oli tossa, mikä sulla olisi kertsissä. Se vähän muuttuisi. Siinä! Tuo on ihana tuohon, että valmiina. Joo. That's it. Tää on hyvä ja sitten tossa tavallaan niinku toi C-osa, niin se on hyvä, kun se tavallaan kiteyttää tämän koko biisin. Niin kuin C-osan pitääkin. Niin, aamen. Siinä, että... Joo. Se on täydellinen. Se on kyllä perfect tällä hetkellä. Että me tehdään nyt Sannan kanssa niin, että me jäädään tähän treenailemaan nyt ja etenkin laittautumaan, että lopullisversiota varten, minkä näköisiä sitten ollaankaan. Joo, sitten. mennään mainoskatkolle. Mennään mainoskatkolle. Tärkeää tietenkin tällä, kun biisiä tehdään, niin on se itse luukki. Tietenkin siinä esittämisessä. Niin kuten keikolta tuttuja, mulla on tällainen ihana nahkarotsi päällä tässä nyt. Ja ne lähdetään laittaa vähän, kun se biisi on Kiina, niin lähdetään laittaa vähän silmiin vähän kampetta ja tukkaa vähän eri kuosiin. Tää on tää ennenkuva nyt. Ja tässä lähtee. Nyt rupeaa olla vähän tällainen weird look käsitellä. Biisin nimi on Kiina, niin se näkyy myös silmämeikeistä. Tästä pienen erospausin jälkeen lähdetään jatkamaan sitten kohti lopullista versiota. Katsoppa. Oh my god! Sukella sieltä ja hyppää siitä. Kun on koreografiat täällä. Noniin, nyt ollaan niinku rokkari. Pitäisikö laulaa toi alku tai kun sä soitat salun, niin mä oon tänne, että kielessä unohdin. Joo. Teemu Sytelä ja Sanna Roininen. Kiina. Kiireessä sen unohdin sen vuosiksi, kun sitä tarvitsin. Tuomitsin sen pahaksi.
Jos annan sen jollekin, vastaan tulijalle. Siitä voiko saada pantin, joku vielä hyötyy siitä lantin. Sydämeni, mä myyn mun sydämeni Kiinaan. Maailma on pilalla, tätä kipua ei kestä huutaan. Olen siihen valmiina. Pimeillä markkinoilla kukaan ei valvolla tuu. Siellä pinnata sydänkin voi mennä helposti kaupaksi. Otan maasta kiven ja paan sen rintaani. Se lämpiää parempi kuin kurja sydämeni. Jouko Turkkakin on kuollut. Hän on historiaa, joillekin tunteet ovat utopiaa. Mä myyn mun sydämeni, mä myyn mun sydämeni Kiinaan. Maailma on pilalla, tätä kipua ei kestä huutaan. Olen siihen valmiina. Olisiko se nyt siinä? Olisiko se nyt siinä?